Uprin toiminnasta. Onneksi minun ei tarvitse matkustaa Etelä-Amerikkaan asti löytääkseni violetin hohtoista kiveä. Sitä löytyy luostolta. Nimittäin täällä Lapin kansallismaisemissa on kaivettu ametistikiteitä viimeisen parinkymmenen vuoden ajan. Se minullakin on mielessä. Suomessa oleva ametistikaivos on tällä hetkellä ainut koko Euroopassa. Saksassa kaivettiin viimeiset ametistikiteet 20 vuotta sitten. Miten tämä Lapin kivi eroaa muiden mantereiden kivistä? Tämä Brasiliasta tuleva ametisti, joka on niin kuin semmoisessa ikään kuin vihreiden munien sisällä, niin ne munat on ollut kuuman laavan kaasukuplia. Sen ikä on joku muutama miljoona vuotta. Täällä taas tämän ametistin ikä on 2000 miljoonaa vuotta. Ja täällä nämä olosuhteet ei ollenkaan ollut hermeettiset, vaan täällä on lämpötilat vaihdellut hyvin vahvasti. Ja siitä johtuen niin meidän ametisti on semmoista hyvin elävää. Että saattaa olla, että sama kide, niin siinä on toinen pää vuorikristalli ja toinen pää on ametisti. Ametistikiteet ovat syntyneet Lampivaaran kallioperän onkaloissa miljoonien vuosien aikana. Onkaloihin on kulkeutunut kuumia, piitä ja happea sisältäviä vesiliuoksia, jotka ovat sopivissa olosuhteissa kiteytyneet kauniin näköiseksi pii-oksidiksi. Jos sä katsot tuonne, niin näet, että siellä on tämmöinen umpeen kasvanut ametistionkalo. Sitten se on lähtenyt kasvamaan tuolta laidoista ja sitten se on kohdannut tuossa keskellä. Se me tiedetään, että tämä koko tunturi on täynnä tällaisia. Niin tämä on vähän niin kuin täytekakku tämä meidän tunturi. Et siinä on kerros kvartsiitti, joka on tämä sivukivi, ja sitten kerros ametistia ja sitten se jatkuu samalla lailla. Nyt se ohje, minkä sulle voin antaa, että kaiva syvällä. Ei ole sattumaa, että Lapista löytyy ametistia. Pohjois-Suomi kuuluu yhteen maailman vanhimmista manneralueista. Vaikka ei uskoisi, niin täällä Suomessa oli 3 miljardia vuotta sitten huippuvuoriin verrattavissa oleva vuoristo. Ajan kuluessa sääilmiöt rapauttivat vuoret, mutta muinaisjäänteenä historiasta näyttäytyvät kallioperässä olevat kiteet, joihin lukeutuu ametisti. Tuossa näyttäisi olevan joku toinen jo aloittanut aika lupaavan kuopan. Niin se voisi rupea jatkaa siitä. Siitä Joo. Kun kaivot vielä 0,5 metriä, niin hyvää tulee. 0,5 metriä? Ei hyvänä aika. Lampivaaran avolouhos on tiettävästi maailman ainut yleisölle avoinna oleva ametistin kaivamista esittelevä kaivos. Maan pinnasta kaivetaan vuosittain ametistia 2000 kiloa, josta puolet vie mukanaan vierailevat turistit. Mä tarviin kohta ainakin kylpyä. Haluaisitko tulla meille kesältä? Koita sieltä sen kiven vierestä. Nyt löytyy. Oho, on. Ametisti nostaa kantajansa itseluottamuksen ja itsetunnon hyvin korkeaan. Kannattaisi kaivaa toinenkin. Ihanan puhdas olo täällä ametistiloistossa ja tästä tulee mun onnenkivi.